Meillä maanrakennuksessa on sikäli mikäli hyvä tilanne, että töitä riittää niille, jotka ovat halukkaita töitä tekemään. Ja tämä maanrakennuksen koulutus käsittää aika moninaisia alueita, eli on huoltoa, perustustöitä, jossa harjoitellaan erilaisten perustustapojen tekoa. Sitten on maanrakennuskoneiden kuljetusta, eli meillä on omat työmaat tuolla Hietavaarassa. Ja sitten on olemassa myös harjoittelutyömaita, jossa opiskelijat ovat työharjoittelussa, eli siellä käydään sitten loppupuolella vähän katselemassa esimerkiksi näyttöjä, koska näyttö perustainen. Eli nämä kaiken kaikkiaan sitoo yhteen semmoisen nipun, josta tehdään sitten valmiita maanrakennuskoneen kuljettajia. No niin, eli itse hain maanrakennuspuolelle sen takia, kun täällä saa koneilla ja korjataan noita koneita hallissa. Ja kiinnosti tämä ala niin, että suosittelen kyllä hakemaan, jos jollakin vähänkään kiinnostanut kaivinkoneet ja pyöräkoneet. Ja ilmapiiri täällä on oikein mukava ja rento, että kannattaa kyllä harkita.